No juu. Moi. Tässä me ollaan kävelemässä tässä kaunissa seväisessä keväisessä koulussa täällä. Kyllä. Aurinko paistaa ja Elämä hymyilee. Kyllä. Ja niin hymyilee myös Vilma. Aurinko. Aurinko. Niin tässä Syknauksen kadulla vai miten se nyt sanotaankaan. Siellä oli ihminen. Kyllä. Kuvataan vähän. Ei mä näe mitään. Juu tosiaan. Tässä menossa tonne Jennalle vähän shoppailee. Juu. Mut ei, me ollaan Rolma ja Misa, et ei tässä mitään. Kyllä, kiitos. Heippa. Ei mä sano Mitä vittua? Moi moi! Tää on liikkunut vähän. Tää menee näin hyvin. Niin. Siis tää on oikeesti ehkä maailman paras keksintö. Neitsi ja tikku. Kyllä. Näin suomalaisittain. Jee. Tätä voi käyttää myös belfietikkuna. No joo. Mut siis, tässä me. Kyllä. Hyvästi. Mo.